Olen Elina Koskipää ja olen koulutettu hieroja, doula ja EFT-ohjaaja. Perustin Elluntuvan vuonna 2022, kun mä olin valmistunut koulutetuksi hierojaksi. Ja tämä sijaitsee Lahdessa Matkakeskuksen kupeessa. Koulutustausta. Olen kouluttautunut vuonna 2021 koulutetuksi hierojaksi ja aiemmin olen ollut henkilökohtaisena avustajana ja yrittäjäksi ryhdyin sitten heti koulutuksen jälkeen. Olen ollut yrittäjänä 3,5 vuotta, mutta olen tehnyt myös hierontaa jo opiskeluaikana. Et voisi sanoa, että olen hieronnut 4 vuotta. Miksi päätin opiskella hierojaksi? No, korona 2020 aiheutti semmoisen ikävän tilanteen, jolloin mä menetin yhden kesän aikana useamman työpaikan ja sitten siinä kiukustuin ja sisuunnuin ja löysin sitten Facebookin sivuilta, että Lahden hierojakoulu etsii oppilaita ja lähetin sitten yön pimeinä tunteina hakemukseni ja kuinka ollakaan sain sitten kutsun haastatteluun ja en uskonut, että olisin päässyt oppilaaksi, mutta niin vaan pääsin. Mistä Elluntupa on lähtöisin? Eli mennään lähemmäs 20 vuoden taakse. Olen asunut Heinolassa ja meillä on ollut siellä piharakennus omakotitalon pihassa ja se oli semmoinen vanha hirsirakennus, jossa mä tein sitten käsitöitä ihan ensteen ja ajattelin, että se on mun oma tupa. Ja sieltä on idea lähtenyt sitten alun perin liikkeelle. Rakensin sen ympärille sitten tämän hierontahomman, koulutettu hieroja ja sitten tämä doulaus ja EFT-ohjaus. Yrityksessä ei työskentele virallisesti muita kuin minä, mutta harjoittelijana toimii tyttäreni, joka on hoitanut sitten hyvinkin pitkälti tätä minun brändäystä, somepuolta ja kotisivuja. Millaista on olla doula? Doula on tukihenkilö muun muassa synnyttäjälle. On niin kuin synnyttäjän ja hänen puolisonsa tukihenkilö. Ja sitten kun puhutaan kuolemandoulasta, niin kuin olen myös semmoinen, niin olen tukihenkilö tälle kuolevalle tai mahdollisesti semmoiselle, joka sairastaa hyvin vakavasti ja haluaa tukea sitten siihen rinnalleen. Se on hyvin palkitsevaa ja mielenkiintoista. On upeata olla apuna siinä, kun lapsi syntyy, saada maailmaan uusi ihminen. Joskus menee aikaa parikin vuorokautta niin, että ollaan siellä laitoksella synnyttämässä. Mä olen siinä vieressä, sen synnyttäjän vieressä tukena koko ajan. Mä en lähde siitä pois. Sitten kun se lapsi vihdoin viimein syntyy, niin se on jotain niin huikeeta. Mä eläydyn siihen mukaan niin kuin mä olisin ollut itse synnyttämässä. Se tuntuu aivan huikealta. Se jokainen synnytys on omanlaisensa, mutta silti se on mulle kuin mä olisin ensimmäistä kertaa itse synnyttämässä.
Se on ihan käsittämättömän upeeta. Haasteellisinta yrittäjyydessä. No toki asiakashankinta on haasteellisin, ainakin mä koen sen niin, että siinä on niin kuin semmoista iänikuinen petraus. Lomailu. Yrittäjähän ei lomaile oikeastaan koskaan, mutta joo, nyt mä oon pitänyt pitkiä viikonloppuja kesäisin, eli mä teen vain 4-päiväistä työviikkoa, niin mä saan sieltä sitten lomaa. Miten erotun muista hierojista? No, ehkä se on tää näin, että multa löytyy nämä doula-palvelut, joita Lahdessa ei kovin paljon ole, ja sitten erikoisempia hoitomuotoja, kuten tuo EFT ja muun muassa shiatsu on yksi vähän harvinaisempi. Tosin se on ruvennut olemaan kasvamassa määrin näillä seutuvin. Ja sitten kuiva kuppaus on yksi, mikä on vähän harvinaisempi. Että multa on kysytty kuppausta, mutta ihan sitä mulle ei ollut lupia tehdä, mutta kuivakuppausta saan tehdä. Asiakkaat on yrittäjyydessä palkitsevinta ja heidän palaute. Ne palautteet on aivan huikeita välillä, ja siellä on hyvinkin humoristista palautetta tulee. Tulevaisuuden suunnitelmia. No, toivottavasti saan olla mahdollisimman pitkään tällä alalla, niin pitkään kuin keho kestää tehdä tätä työtä. Mä pidän tästä työstä hyvin paljon. En ole ihan 100 varma, olenko unelmatyössä, mutta en halua kyllä vaihtaakaan. Et ehkä olen unelmatyössä.